No niin, tervetuloa. Illan viimeinen haastattelu, artistihaastattelu ja illan viimeinen esiintyjä Amorphis, heidän laulaja Tomi Joutsen on tässä mun vieressä. Tomi, tervetuloa Mustalle, Karille ja Kokkolaan. Kiitos oikein paljon. Ilmeisesti saavuitte jo eilen. Tulitteko keikalta, olitteko provinssissa vai oletteko ollut jossakin tien päällä? Joo, yöllä tultiin provinssista. Siellä oli veto siinä päivällä ja sieltä sitten vähän keikan jälkeen tultiin tänne nukkumaan hyvät yöunet. Et nyt on bändi iskussa totta kai. Millä täällä näyttää niin kuin olosuhteet? Vähän pienempi lava kuin provinssissa, mutta eikö ole kumminkin ihan hieno maisema täälläkin? On, paikat on hienot kyllä, että ei ole mitään valittamista. Et, vähän noin tummat pilvet tuossa epäilyttää, mutta mä uskon, että se hirveästi vaikuttaa ainakaan meidän vetoa. Toivottavasti yleisönkään vetoa, jos vähän ripsauttaa. Että semmoinen on Suomen kesä. Joo, ei varmasti, siellä on vankka kuulijakunta, varmasti tiedä muutamia tyyppejä, jotka on tullut vain teitä varten. Hei, mitäs muuten teidän kesä? Onko ulkomailla keikkaa Suomessa kuinka paljon? Kerkettekö ottaa iisiä yhtä? Sekä että. Kesäkuu oli vähän iisimpi. Nyt heinäkuussa joka viikonloppu jotain pientä suhtina, elokuussa sitten muutamia festareita. Et kyllä tässä ihan artistin pitää tyytyväinen olla, että hommia riittää. Teillä tuli 2015 muistaakseni viimeinen albumi. Mites bändin tulevaisuus? Ei tarvitse mitään kauheita spoilereita heittää, mutta onko tulossa plattaa, sinkkuja tai mitään tulevaisuudessa? Ei oikeastaan. Me edelleen edellistä Under the Red Cloud-levyä tässä niin kuin promotoidaan. Tää ollaan tehty nyt, eilen itse asiassa oli 100 keikka levyn tiimoilta. Et, ollaan kyllä soitettu tosi paljon, enimmäkseen ulkomailla. Et nyt tietenkin kesällä täällä festareita tehdään. Et, töitä on paiskittu hullun lailla ja hyvä meininki. Uutta levyä siis ei mitään suunnitelmaa, mutta todellakin aletaan tekemään totta kai jossain vaiheessa. Et ehkä ensi vuonna, en tiedä, koska ilmestyy, mutta kyllä tässä pikkuhiljaa pitää varmaan aktivoitua. Pitää jotenkin varmaan vastata seuraavaan kysymykseen kauniisti, mutta mitkä niin kuin Suomen yleisön ja ulkomaan yleisön suurimmat erot? Suomesta on enemmän kännissä. Selvä. Hei, pakko kysyä, tsekkasin vähän, niin onko teillä ollut tuottamassa jotakin laulujuttuja? Jonas Uulos on kokkolalainen kaveri, onko tuttu nimi? On tuttu nimi ja erittäin mukava ihminen, että oli edellistä levyä tuottamassa ja oli ensi kosketus häneen. Itse asiassa tuli ruotsalaiselta Jens Bukreenilta, joka tuotti koko levyyn, niin tuli häneltä niin kuin idea kysästä miestä apua. Ja oli mulle täysin tuttumatta tyyppi ja nyt kun vähän googlettelin totta kai ennen kun tapasin kaverin, niin ollut aika tuottossa ja monessa mukana, että on tehnyt ihan laidasta laitaan. Nähtäväksi aloitti kuitenkin aika tuolta rockipuolelta ja sitten laajentanut skaalaa ja tehnyt sitten aika paljon poppia niin kuin nykyvuonna, mutta tai nykyaikana siis viime päivinä. Mutta hyvä melodia on hyvä melodia, että se on ihan sama, että onko se sitten metallissa tai popissa tai missä vaan, että kaverilla on kyllä korvaa ja mahtava mies. Pakko kysyä vielä, mitä itse miettinyt. Paljon katsotaan Suomen Spotify-listoja, räppiä, poppia ylläiselle kärjessä. Miten sä näet metallimusiikin asema Suomessa? No kyllähän tämä nyt tämmöistä laskusuhdannetta ollut varmaan viimeiset vuodet. Ei tässä nyt henkselit voi paukutella yleisesti ottaen. No, meillä on mennyt kyllä aika hyvin, ettei ole pahemmin näkynyt. Että aika tasasta ollut. Mä en Spotifysta en osaa oikein sanoa yhtään mitään, että meihin se ei juurikaan. Ei se ainakaan mitään rahaa tule meille. Se on selvä. No joo, mutta jotain pientä. Mä tein Spotify on totta kai hieno homma, että ihmiset pystyy kuuntelemaan musiikkia ilmaiseksi. Ehkä pienestä maksusta tutustumaan uusiin bändeihin, se on ihan jees homma. Mutta ei mulla siitä oikein mitään varsinaista niin kuin mielipidettä. Mä luulen, että tossa poppi-skenessä niin se on vielä suurempi. Et kyllä metallikansa edelleen nostaa levyjä aika paljon ja muutenkaan niin kuin metallimosa se sinkkuja ihan hirveästi. Että aika albumi painotteesta se edelleen on, ettei mennä ihan biisi edellä, niin kuin ehkä tuossa kevyemmässä musiikissa. Mielenkiintoinen ilmiö ja varmaan tämä keskustelu ja pähkäily jatkuu vuosikausia vielä, mitä tästä tulee tapahtumaan. Hei, viimeinen kysymys, kun päästään keikalle. Teillä on kumminkin tuolla tänään vankka kuulijakunta, siellä on kokkolaista yleisöä. Viimeinen esiintyjen paikka päättää Mustakarimen mörissä. Jännittääkö ja mitä odotuksia keikasta? No kyllä se aina jännittää tietenkin, saa nähdä. Mä toivon, että tulee hyvä keikka totta kai, me ollaan aika hyvässä iskussa, tosiaan eilen lämmiteltiin provinssissa tätä iltaa varten, eli koneet käy kuumana ja kyllä me tänään tykitellään ihan täysillä. Jees, kiitos Tomi paljon haastattelussa ja me uskotaan, että sieltä on festareiden paras keikka vielä tulossa. Aika paljon luvattu, katsotaan nyt, kunhan päästään lauteelle asti. Kiitos. Kiitos.